Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on lokakuu ja lokakuun osingot ja ostot. Ja koska yhtiötä alkaa olemaan pikkuhiljaa sen verran paljon salkussa, niin mä ajattelin, että olisiko hyvä jatkaa tuolla edellisen videon tavalla, että mä kerron muutaman isoimman osingonmaksajan ja sitten toki myöskin se, että kuinka paljon mä oon saanut osinkoja kyseisenä kuukautena. Vai olisiko teidän mielestä parempi, että mä kävisin jokaisen osingonmaksajan läpi sillä videolla? Mitä mieltä te ootte? Jättäkää tuohon kommenttiboksiin oma mielipide, niin mä pystyn tekemään sitten seuraavan videon sillä tavalla, mikä on teidän mielestä paras. Ja itse asiassa, jos kanava on vielä tilauksessa, niin laita ehdottomasti tilaukseen nyt jo. Mutta sitten siihen aiheeseen, eli siihen, minkä takia tekin varmaan avasitte tämän videon, eli lokakuun osinkoihin. Lokakuussa mä sain osinkoja niin suomalaista kuin jenkkiyhtiössä. Ja aloitetaan jenkkiosingoista, joita mä sain yhteensä $184.26. Ja mä tuun tällä videolla tosiaan poimimaan 5 isointa osingonmaksajaa jenkeistä ja sitten suomalaiset osingonmaksajat kaikki, koska niitä on niin vähän. Isoimpana jenkkiosingonmaksajana oli NRZ, josta mä sain osinkoja yhteensä $33.25. Ja NRZ itse asiassa korotti niiden osinkoa nyt lokakuussa. Ja no, jokainen korotus otetaan vastaan. Toki NRZ:n kohdalla pitää muistaa se, että korona-aikana ne käytännössä otti osinkon kokonaan pois. Et niillä oli aikaisemmin 50 senttiä osakkeelta osinko. Ne pudotti sen, jos ei ihan väärin muista, niin 5 senttiin per osake sen osingon määrä. Nyt ollaan 25 sentissä. Eli vielä on matkaa sinne, mitä on ollut ennen koronaa. Tiukasti toisella sijalla on IRM, eli Iron Mountain. Ja Iron Mountainista mä sain yhteensä $24.12 osinkoja. Iron Mountain on siis datan ja dokumenttien säilömiseen erikoistuva REIT-yhtiö, joka tarjoaa palveluita perusyrityksille. Alun perin Iron Mountainin pääbisnes oli siinä ihan fyysisen datan säilömisessä. Eli yritykselle tuli paperisia dokumentteja, yrityksellä ei ollut omia tiloja niiden säilyttämiseen, ne vietiin Iron Mountainille. Mutta koska digitalisaatio on sen verran kovassa vauhissa, niin Iron Mountain on myöskin muuttunut aikojen mittaan. Ja tällä hetkellä he myöskin tarjoaa sähköisen datan säilymispalveluita. Olipa tyhmästi sanottu, sähköinen data. No siis, datan säilytyspalveluita tarjoaa Iron Mountain myöskin nyt tällä hetkellä. Kolmantena Store, josta mä sain osinkoja yhteensä $23.10 eestä. Ja hauskana knoppitietona, niin Store Capital on myöskin Warren Buffettin Berkshire Hathawayn yksi ainoista reittiomistuksista. Toki pitää muistaa, että Berkshire omistaa vähän enemmän osakkeita kuin minä. Tällä hetkellä, jos mä ihan väärin muista, niin niillä on noin 24,5 miljoonaa osaketta tällä hetkellä. Oma osakepositio kalpenee aika kovasti ton rinnalla. Neljäntenä VP Carry, josta osinkoja yhteensä $19.99. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin jenkkiosingon maksaja tällä videolla oli Coca-Cola, jonka todennäköisesti aika moni teistäkin tuntee. Ja Kokiksesta mä sain osinkoja yhteensä $10.08. Mutta sitten Suomi-osinkojen kimppuun. Ja suomalaisia osinkoja mä sain yhteensä, tai osinkoja suomalaisista yhtiöistä mä sain yhteensä €126.34. Isompana osingon maksaja mulla oli Nordea, josta mä sain €91.44 osinkoja. Normaalisti Nordeasta mulla ei tuu kyllä näin paljon osinkoja, vaan tää johtui siitä, että koronan takia EKP oli kieltänyt maksamasta 2019 ja 2020 tilikausien perusteella maksetaan osingot kokonaan. Eli mitä tämä tarkoittaa, niin 2019 tilikauden osinkohan maksetaan vuonna 2020 ja 2020 vuoden osinko maksetaan periaatteessa, tai tilikauden osinko maksetaan 2021. Ja koska oli korona, EKP oli kieltänyt tämän, niin näitä osinkoja ei voitu maksaa käytännössä ollenkaan.
Ja tästä syystä Nordea bundlasi nämä kaksi yhteen ja maksoi nyt syksyllä sen osingon 2 vuoden eestä. Joka oli aika iso osinkopaukku myöskin samalla osakkeenomistajille. Toisena suomalaisena osingonmaksajana oli Tietoevry, josta mä sain yhteensä osinkoja 33 euroa tasaan. Ja viimeisenä suomalaisena osingonmaksajana oli Harvia. Ja saunamaisterit maksoi mulle osinkoa yhteensä 1,90 €. Eli lokakuussa osinkoja mulla tuli oikeesti kiitettävän paljon. Euromääräisesti mun osinkotulos oli yhteensä 286 € ja 9 senttiä. Ja jos tämmöisiä osinkoja pystyisi keräämään kuukaudesta toiseen, niin tilanne olisi aika todella hyvä. Joka kuukausi olisi periaatteessa mahdollisuus maksaa osingoilla verojen jälkeen toki esimerkiksi ruuat, mahdollisesti jotain harrastuksia tai vaikka jonkun lomamatkan viikonlopuksi. Eli olisi aika mukava tilanne. Toki omalla kohdalla tavoite on vähän korkeammalla ja se on siellä, että jossain vaiheessa tulevaisuudessa pystyisi mahdollisesti maksamaan kaikki pakolliset menot osingoilla. Eli se osinkotulo kattaisi esimerkiksi ruuan, asumisen, laskut ja mä lasken tähän myöskin harrastukset. Kaikki ne pakolliset menot tulisi osingoista. Eli voitaisiin sanoa, että olisi taloudellisesti riippumaton siinä vaiheessa. Se, että lopettaisiko työtä kokonaan siinä vaiheessa, on sitten eri keskusteluaihe, mutta se, että osinkotulot kattaisi kaikki pakolliset menot. Ja jotta tuohon tavoitteeseen pystytään pääsemään jossain vaiheessa, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että joka kuukausi pitäisi systemaattisesti ostaa jotain sieltä markkinalta. Ja viime kuussa ostoja mulle tuli yhteensä 5 kappale. Ensimmäinen osto mulla oli Inderes ja Nie Ipo. Tai Inderes ja Nie Iposta. Ja ainakin omalla kohdalla Inderes ja Ipoon osallistuminen oli aivan no-braineri. Eli Inderes on tehnyt ainakin mun mielestä ihan erittäin hyvää duunia osakeanalyysien parissa. Ja myöskin ennen koronaa osti tämmöisen mediayrityksen nimeltä Flikki, ja käytännössä korona tuli, niin ne on tehnyt myöskin Flikin puolella erittäin hyvää duunia, esimerkiksi digitaalisissa yhtiöesittelyissä tai osavuosikatsauksissa tai vastaavissa, jotka Flikki on toimittanut jollekin pörssiyrityksille. Ja tää oli myöskin syy, minkä takia mä halusin olla mukana NS tukemassa tämmöistä suomalaisen analyysiporukan yritystä, koska ne erottuu massasta vaan niin hyvin. Seuraavana salkkuun tarttua Appvieta, joka on lääkeyhtiö. Appvien ehkä tunnetuin lääke tai lääkevalmiste on Humira, joka tunnetaan varsinkin esimerkiksi reumapotilaiden keskuudessa. Toki tämän lisäksi Appvielä on tosi laaja lääkevalikoima ja myöskin siellä niiden pipelineissa on todella paljon eri lääkkeitä. Mutta toki pitää muistaa se, että lääkeyhtiöiden kohdalla, vaikka siellä pipelineissa olisi niitä uusia lääkkeitä tulossa paljon, niin se lääkkeiden kehittäminen kestää todella kauan aikaa. Ja siihen, että saadaan luvat viranomaisilta niihin lääkkeisiin, niin se ei ole ihan läpihuutojuttu. Ja tämä maksaa tosi paljon tämä koko prosessi, että niitä kehitetään ja hankitaan lupia. Ja siinä on ongelmana myöskin se, että todennäköisesti myöskin kilpailijat kehittää jotain vastaavanlaista tuotetta. Ja jos se kilpailijan tuote onkin parempi, niin sitten ollaan tuhlattu miljoonia euroja pahimmillaan rahaa se oman lääkkeen kehittämiseen. Ja se onkin kakkosena siellä niin kuin lääkemarkkinalla. Eli lääkebisneksessä saa isot riskit, mutta samalla myöskin, jos se on todella hyvä se lääke, niin siellä on mahdollisuudet tosi isoihin tuloksiin. Kolmantena salkkuu Digital Realty Trustia, joka on periaatteessa Iron Mountainin kilpailija, mutta sillä twistillä, että ne tarjoaa vaan niitä digitaalisen datansäilynnän palveluita. DLR:llä on tällä hetkellä noin 300 kappaletta datacentereitä, jotka palvelee
asiakkaiden tarpeita parhaillaan. Niin liikevaihto on kasvanut noin 15% vuositahtia viimeisen 5 vuoden ajan. Ja myös FFO ja AFFO on ottanut 10-15% keskimääräistä harppausta ylöspäin viimeisen 5 vuoden ajan per vuosi. Puhutaan siis per vuosi tapahtumista. Ja näyttää myöskin siltä, että esimerkiksi FFO:n ja AFFO:n kannalta liukuva 12 kuukauden FFO olisi samassa trendissä, eli noin 10-15% ylempänä kuin esimerkiksi viime vuoden tulokset on ollut, joka viittaisi myöskin hyvin paljon siihen, että todennäköisesti myöskin tämän vuoden tulos tulee kasvamaan reippaasti ylöspäin. Lokakuussa mä myöskin lisäilin vähän lisää vielä Omega Healthcare Investorsia salkkuun. Ja jos joku haluaa kuulla ohista enemmän, niin se katkaa toi video. Tuolla edellisellä videolla mä ostin myöskin ohi ja mä puhuin vähän enemmän siitä, että minkä takia mä ostin sitä ja mitä riskejä myöskin ohiin kuuluu tällä hetkellä, jos siihen sijoittaa. Ja viimeisenä ostona mulla oli Volvo Cars Nie Iposta. Ja Volvo Ipo oli tämän vuoden ensimmäinen ruotsalainen listautumisanti, johon mä osallistuin. Ja tää oli itse asiassa toinen ruotsalainen listautumisanti, mihin mä oon ikinä osallistunut. Eli ensimmäinen oli Nordnetin listautumisanti ja toinen oli heti perään tää Volvo. Mut hetkone, täältä löytyy 2 osaketta Volvosta. On Volvo Car AB ja on Volvo AB. Mitä ihmettä? Noniin. Volvo Car AB on tää Volvon autobisnes, joka justiin listautui pörssiin. Otetaan kahvia hetki. Ja Volvo AB on niiden tämmönen raskas ajoneuvobisnes. Eli vaikka niillä kummallakin autolla on sama merkki, Volvo, ja niillä on myöskin samanlainen logo siinä auton keulassa, niin kyseessä on silti 2 eri yritystä. Ja nytten pörssiin listautunut yritys oli tämä Volvo Car AB, eli se niiden henkilöautobisnes. Ja syy, minkä takia mä osallistuin tähän IPOon, oli se, että no, mä näen Volvon tosi perinteisenä automerkkinä, joka on myöskin todella tunnettu automerkki niiden laadukkaista autoista. Sillä oli ennen vähän semmoinen pappa-auto periaatteessa brändi, mutta esimerkiksi niiden uusi mallisto on mun mielestä erittäin hieno ja se on myöskin erittäin hyvä kilpailija esimerkiksi muille premium-automerkeille, kuten Bemareille, Mersuille, Audeille. Ja kun Volvo Car AB ilmoitti listautumisestaan, myöskin he ilmoittivat, että listautumisannista tulevat rahat sijoitettaisiin sähköistymiseen. Ja koska sähköautot itsessään on tällä hetkellä megatrendi, niin mä en nähnyt mitään muuta järkeä kuin osallistua Volvon IPOon. Toki alku ei ole ollut mikään rivianomainen, eli räjähdyksellä ylös, mutta ollaan periaatteessa, no otettiin pieni hyppy ylös, tultiin alas ja nyt ollaan takaisin menossa ylöspäin. Ja listautumisannitiin, jos on osallistunut, niin on voitolla reippaasti vielä tässä vaiheessa ainakin. Mutta mulla ei tän enempää tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, pistä peukkua, laita kanava tilaukseen ja me nähdään seuraavalla videolla. Moro!